Tervetuloa. Tällä viikolla teema on työ ja koulutus. Työ ja koulutus. Work and education. Ja Natalia, mikä on työsopimus? Minulla nyt ei ole työsopimusta. Joo. Olen opiskelija. Joo. Mutta sitten jos tulee myöhemmin työpaikka. Mm-hmm. Mikä idea? Mikä on työsopimus? Työsopimus se on tarkoittaa, että kun työnantaja ja työntekijä sovivat työsuhteessa. Kyllä. Hyvä. Työnantaja ja työntekijä sopivat työstä. Joo, tai sopivat työstä tai tekivät sopimuksen. Onko Natalia contract myös venäjäksi? Nykyään ei ole. Okei. Okay. Joo, venäjäksi se on kontrakt tai договор. Договор? Договор. Договор. Sanonko väärin? Joo, okei. Okay. Mutta sinä puhut ihan oikein. Työnantaja, työntekijä, tulee diili, tehdään työsopimus. Kyllä. Onko Natalia sinulla työharjoittelu? Työharjoittelukurssilla. Kyllä. Minun työharjoittelu alkaa viikon kuluttua. Okei. Onko sinulla paikka jo? Kyllä, minulla on paikka. Joo. Työharjoittelupaikka. Joo. Se alkaa viikon kuluttua. Kuluttua. Se on internal, se on niin kuin sinä treenaat olla jossakin työssä. Onko no. siellä sopimus? Ei vielä, koska opiskeluohjaaja ja työharjoitteluantaja eivät. Tapaavat ensi viikolla. Joo, okei. Okay. Eli eivät vielä tavanneet. He tapaavat ensi viikolla. Kyllä, joo. Mutta normaalisti aina on sopimus. Tiedätkö miksi? Tiedätkö miksi on normaalisti aina sopimus? Koska työntekijällä ja työnantajalla on velvollisuuksia. Tosi hyvä sana. Velvollisuuksia. Mikä on velvollisuus? Right? No, I don't know. Right olisi oikeus. Se on vähän niin kuin opposite. Kyllä. Ja jos on oikeudet ja velvollisuudet, ja yksi niistä on myöskin vakuutus. Eli täytyy olla joku vakuutus, jos tulee joku probleema siellä. Kuka tietää, mikä on vakuutus? Se on insurance. Kyllä. Tiedätkö, Mavlon, Suomessa millainen työsopimus voi olla? Millaisia tyyppejä voi olla? Millainen? Joo, millainen työsopimus? Voiko se olla vain puhua? Tai voiko se olla paperi? Millainen työsopimus
voi olla. Onko se normaalisti paperi? Joo. Joo, Suomessa tosi usein on paperisopimus, eli voi sanoa, mitä mä teen, jos mulla on kynä ja sitten mulla on sopimuspaperi. Mitä mä teen? En tiedä. Tiedät, mä oon ihan varma, että sä tiedät. Mä en lue, vaan mä kirjoittaa, kyllä, kirjoittaa. Ja se paperisopimus on kirjallinen, kirjoittaa sopimus, kirjallinen. Hyvä. Mutta onko hyvä sopimus, jos vain puhumme? Onko suullinen sopimus, onko puhuminen sopimus ok Suomessa? Tiedätkö? Kyllä. Kyllä, kyllä. Se on myös mahdollinen. Se on ok. Suomessa voi olla kirjallinen paperisopimus tai voi olla suullinen sopimus. Kyllä. Joo. Joo. Mavlon yksi kysymys. Tiedätkö kuinka vanha ihminen Suomessa voi? Minä. Kuinka vanha ihminen voi tehdä sopimus? Työstä. Voiko lapsi tehdä? Lapsi menee koulussa. Niin, lapsi menee kouluun, kyllä. Joo. Ja lapsi menee kouluun, lapsi Joo. ei voi tehdä työsopimusta. Lapsi ei kirjoita työsopimusta. Hän ei kirjoita. Niin, mutta Suomessa ei saa, ei saa. Lapsi ei saa tehdä työtä, jos on 5 vuotta. Joo, joo. Kyllä, hyvä. Kiitos Mavlon. Nyt mä näen, että siellä on myös Nori. Moi Nori. Moi. Tervetuloa mukaan. Kiitos. Joo. Mulla on täällä vielä vähän lisää sanoja. Ja tässä on yksi pitkä sana. Vapaamuotoinen. Tiedätkö, mitä tarkoittaa vapaa plus muoto? Vapaamuoto. Kaksi sanaa. Joo. Lomake? Se voi olla lomake, kyllä, joo. Ja nyt me puhumme koko ajan tästä työsopimuksesta. Millainen on vapaamuotoinen työsopimus? En tiedä, koska minä tuon paperisopimus. Joo. Tiedätkö sana vapaa? Vapaa. Mm. Mikä idea? Vapaa. Joo. Joo, free form. So. Joo, joo. Ja sitten tämä muoto on niinku form, vapaamuotoinen. Joo. Eli tiedätkö, kuka on pomo? Tiedätkö sana pomo? Joo. Kyllä. Pomo saa freestyle. Hän Joo. saa kirjoittaa mm-hmm. työsopimuksen. Ei ole kriteerejä, millainen Aha. se on. Se voi olla vapaamuotoinen. Okei. Mutta tiedätkö, Nori, mikä on laki? Laki. Laki. Saa auttaa, jos joku muu tietää, mikä on laki, niin voitte auttaa.
En idea laki sääntelee. Joo. Laki on tosi tärkeä sana. Laki on iso kirja, jossa on mitä Suomessa saa tehdä, mitä on pakko tehdä, mitä ei saa tehdä. Okay. Poliisi katsoo lakia. Ja joo, laki. Kyllä, laki. Eli on työlaki, on työlaki. Ja se tämä sääntelee, sääntelee means gives rules. Mm. Eli sen täytyy olla Suomen laki. Joo. Sisällä. Okei. Se on se idea. Esimerkiksi kesäloma osa. Kyllä. Tietu. Kesäloma. Yeah. Kyllä. Tietu. Kyllä. Ja kesäloma ja vapaapäivät. Joo. Kuinka monta tuntia olet työssä? Esimerkiksi menee, mitä laki sanoo. Joo. Se on kriteerit siellä. Tai tauko. Kyllä. Tauko, tunnit, päivässä, vapaapäivät esimerkiksi. Joo. Hyvä. Kiitos Norille. Kiitos. Ja sitten Matti, mä kysyn sulta. Sulle tulee kaksi sanaa. Kaksi aika vaikeaa, pitkää sanaa, mutta tärkeät sanat. Toistaiseksi ja määräaikainen. Okay. Mitä ajattelet? Mitä? Minä tiedän, että määräaikainen se on vastakohta vakuitunen. Kyllä. Se on vastakohta vakituiselle. Mikä on vakituinen työ? Kun sinä työskentelee sinun työpaikka loppuu. Sinä ei ole eni loppuu daten. Kyllä, jatkuvasti. Jatkuvasti, joo. Joo, eli se on, mä kirjoitan tänne. Permanent tai sitten on myös sana pysyvä. Jatkuu. Joo, kyllä. Ja määräaikainen, siis sinä sanoit, että ei ole loppupäivää, mutta määräaikaisessa. Mitä on? Esimerkiksi yksi vuosi or kolme kuukautta. Kyllä. On aina alkupäivä ja loppupäivä. Joo. Siinä on määräaikainen on aina joku periodi. No, työsopimus, siinä aika usein lukee toistaiseksi voimassa. Mikä? Jatkuu. Joo. Vakituinen, jatkuva. Eli se toistaiseksi voimassa. Tämä fraasi normaalisti aina lukee siellä työsopimuksessa. Toistaiseksi voimassa oleva. Idea on permanent, vakituinen, jatkuva. Joo. Okay. Hyvät sanat tietää.
Hyvä, kiitos Matti. Ja sitten mä kysyn vielä Natalialta. Natalia, täällä lukee, miksi 15 vuotta on tärkeä ikä? Koska 15-vuotias voi harjoitella kesänä tulevaa töitä. Joo. Hän voi harjoitella kesällä tulevaa työtä. Ja 15-vuotias voi tämä solmia, mulla ei ole nyt, no ehkä mä voin näyttää, mitä on solmia. Mulla on tässä kaksi narua, nyt mä solmin. Eli 15-vuotias voi tehdä sopimuksen itse, voi solmia sopimuksen. Mitä ajattelet, Natalia? Onko se hyvä ikä? Kyllä. Pitäisikö? 15-vuotias on melkein aikuinen joo. ihminen. Joo. 15-vuotias jo ymmärtää, että täytyy olla ajoissa töissä. Ja... Mitä sä ajattelet, voisiko joskus esimerkiksi 12 vuotta, 13 vuotta, 14 vuotta olla töissä? Joo, minä tiedän, että kesätyöllä voi olla 14-vuotias. Joo. Mitä 14-vuotias tarvitsee? Hän ei itse saa kirjoittaa sopimusta, mutta kuka voi? Hänen täytyy kysyä vanhemmilta. Kyllä. 14-vuotiaan täytyy kysyä vanhemmilta. Se on juuri näin. Jos vanhempi sanoo ok, sitten voi mennä. Hyvä. Kiitos. No sitten mä kysyn Noel sinulta. Noel, kun olet nyt työpaikalla ja sinä kirjoitat työsopimusta, mitä on hyvä muistaa? Muistaa. Joo. Mitä täytyy muistaa? Sopimus. Onko sopimus? Kyllä, joo. Sopimus on. Jos menet tekemään sopimuksen, niin on hyvä tehdä se sopimus. Minun workplace. Työpaikka, minun työpaikka. Minun työpaikka and salary. Kyllä, minun työpaikka, minun palkka. Palkka, joo. Joo. Kyllä, työpaikka, sinun palkka. Mitä vielä? Mutta minun loma. Loma, se on tärkeä, joo. Mitä vielä? Ja minun tuo
tunti. Kyllä. Joo, työaika. Työtunnit. Joo. Joo. Mitä vielä? What else? Vastuu. Minun vastuu. Minun vastuut. Kyllä. Vastuut yksi A tuonne. Vastuut. Joo. Vastuut. Kyllä. Sinun vastuut. Tässä on jo paljon. Haluatko vielä lisätä? Is that all? Joo. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Selvä. No, Mavlon, haluatko lisätä vielä? Mikä on hyvä idea muistaa? Minun idea. Joo. Mikä on tärkeää muistaa, kun sinä kirjoitat työsopimusta? Minä muistan mitä minä sopimus? Joo. Tuossa Noel kertoi, että työpaikka, missä teet työtä, mitä rahaa saat, palkka, milloin on loma, työaika, tunnit, vastuut. Haluatko lisätä? Ei. Joo. Jos sä tosi tarkasti luet tarkasti ja huolellisesti ja tarkistat kaikki. Mitä sä teet? Sinun nimi. Mitä sä teet? Kirjeitä. Kyllä. Kirjoittaa ja sitten kun sä kirjoitat sun signaturen, sä kirjoitat sun nimen sinne alle, niin sä allekirjoittaa sinun nimen. Ja kun sinun nimi on paperissa, mitä se tarkoittaa? Mitä se tarkoittaa? What it means? Mitä paperit? Se tarkoittaa? Joo, mutta kun nimi on paperissa, voitko sä huomenna aamulla nukkua? Ja on työpäivä. Työpäivä tai maanantai. Tai maanantaina on työpäivä, niin jos on maanantai, voitko nukkua kotona? Maanantai minä ei voi nukkua. Niin, koska sulla on contract, sulla on sopimus. Joo. Joo, ja kun nimi on paperissa, sinä sanot kyllä, minä joo. Tulen maanantaina töihin. Joo, hyvä, kiitos Mavlon. Ja sitten mä otan tämän. Eli allekirjoitus tarkoittaa sitä, kun sinun signatuuri on paperissa, sinä menet maanantaina töihin. Nori, katsotaas. Täällä on lakisivu. Suomessa voit lukea suomeksi informaatiota sopimuksesta. Täällä Finlex-sivulla on, mä voin näyttää sen ihan nopeasti, täällä on, tämä on laki, eli siellä
on kaikki tavalliset työehtosopimukset, mitä laki sanoo. Mutta Nori, sinulle vaikea kysymys nyt. Tiedätkö, mikä on yritys? Yritys. Joo. Yritys on... Yritys oma joo. Oma liiketoiminta. Joo, kyllä. Oma liiketoiminta, kyllä. Ja kun on oma firma, oma liiketoiminta, oma yritys ja firma rekrytoi. Saako firma apua? Joo, minä soitan TE-palvelu. Sanon, minä haluan oma firma. Sitten antaa sinulle neuvoja. Aha, kyllä. Investointi ja raha. Kyllä, on mahdollista esimerkiksi starttiraha. Joo, starttiraha. Jos minä kautta Newseco. Newseco. Onko Nyko vai Newsec? Newsec. Newsec. Onko näin? Newsec. Joo. Joo, okei. Okay. Joo. Eli onko sinulla oma firma Suomessa? Ei ole. Ei. Haluatko? Joo, ravintola. Okei, okei. Okay. Nyt mä kysyn Matti sinulta. Täällä on, nyt mä ajattelen, ei omaa firmaa, vaan ajattelen, että joku firma haluaa rekrytoida esimerkiksi sinut töihin. Saako firma apua, raha-apua tai muuta apua? Okei. Hyvä kysymys. Mutta luulen, että yritys voi jäädä jotain, no? Tampereelle kaupunki, minä en tiedä mistä. Yritys voi saada jotakin. Sitä minä en tiedä, voiko kaupunki. Joskus kaupunki myös tukee, mutta normaalisti. Nyt kun katsot tätä listaa, niin onko nämä sanat tuttuja? Täällä on esimerkiksi palkkatuki. Tiedätkö, Mati? Mikä voisi olla palkkatuki? Palkkatuki, en tiedä. No mikä on palkka? Se on raha. Joo. Sinun tuo. Kyllä, joo. Raha, joka tulee työstä. Joo. Tuki tuosta, joo. Salary. Joo. Ja sitten, mikä on tuki? Tuki. No, laki. No, minä on. Tuki. Like research? No. Tuki on support. Okei. Okay. Mutta se voi olla konkreettista apua tai se voi olla rahaa.
Palkkatuki, okei. Okay. Apu tai tuki, molemmat ovat, jos käännämme, niin se on support. Ja tämä on sellainen TE-toimisto, voi antaa rekrytointi, kun on rekrytointi. Firma rekrytoi sinut. Voi olla, että TE-toimisto antaa esimerkiksi 3 kuukautta rahaa, että firman on helpompi rekrytoida sinut. Kaikki firma? Ei kaikki ja ei automaattisesti. Joo, kaikki firma. Joo, täytyy sopia. Eli täytyy mennä fyysisesti TE-toimistoon ja puhua. Se ei automaattisesti tule, mutta on mahdollista saada tämä. Millaiset firmat? Millaiset? Esimerkiksi tiedän paljon rakennusfirmoja, tilitoimistoja, tiedän maatalousalan, palvelusektori, voi olla kauppa, voi olla erityyppiset firmat. Okei. Okay. Joo. Ja täällä on myös muita tukia ja aika monta erilaista varianttia. Ja firmat normaalisti eivät tiedä näistä rahoista paljon. Eli se on hyvä, jos sä itse tiedät, että voitko sä saada. Niin se on helpompi, kun sä teet työsopimusta. Joo, mutta on vaikeita sanoja. Joo. Joo, mutta hyvä. Kiitos, Mati. Ja kiitos. Nyt mennään vielä. Täällä on vähän lakiasioita. Ja sitten, kun sopimus on valmis, Natalia, mä kysyn sinulta, mitä sä ajattelet, kun on ensimmäinen työpäivä? Ootas Natalia, sun mikrofoni on kiinni, saatko auki? Nyt Natalian mikrofoni on... No joo, okei, okay, nyt. Kun on sopimus... Sano vaan. Eli... Voitteko täyttää kysymys? Joo, eli kun sopimus on valmis, kun työsopimus on valmis ja tulee ensimmäinen työpäivä, mitä sä teet, kun on ensimmäinen työpäivä? Minun täytyy viedä, tuoda verokortti. Hyvä. Joo, verokortti on hyvä. Miksi on hyvä tuoda verokortti? Koska kaikki ihmiset pitävät maksaa ennakonpidätys. Joo, ja jos ei ole verokorttia, tiedätkö kuinka monta prosenttia menee? Suomessa on progressiivinen ennakonpidätysprosentti. Joo, mutta jos minä en tuo verokorttia, menee ihan super paljon veroa. Menee yli 50%, 60% veroa ja ihan pieni palkka. Tosi pieni palkka sitten. Joo. Kyllä. Joo,
Hyvä, kiitos Natalia. Entäs Noel, mitä vielä ensimmäinen työpäivä? Valmistella minun tuo tavarat. Kyllä. Minä valmistelen minun työtavarat ja onko sinulla joku kassi, pussi, reppu? Joo. Noel, hyvä verbi. Minä pakkaan. Minä pakkaan. Joo. Tuo tavara. Joo. Ja pakkaatko illalla? Aamulla, joo. Joo. Minä pakkaan työtavarat. Hyvä. Joo. Entäs Mavlon? Kiitos Noelille. Kiitos. Mavlon, mitä sinä teet, kun työsopimus on valmis? Minä menen työ. Ja ja sopimus kävele ja annetaan paperi. Joo. Annan paperit. Jos on joku paperi, niin sinä annat paperit. Kyllä. Voi olla verodokumentti esimerkiksi. Joo, hyvä. Kiitos Mavlon. Ja vielä Norille viimeinen kysymys. Sinulla on työsopimus valmis ja ensimmäinen työpäivä. Älä muuhasti. Kyllä. Ensimmäinen työpäivä. Joo, se on vähän paha juttu Suomessa. Työpäivänä. Älä myöhästy. Ei saa myöhästyä. Joo, onko Nori vielä? Älä myöhästy. Kyllä, se on hyvä. Okei, kiitos Nori. Ja Mati, mä kysyn vielä, me lopetetaan ihan just. Lopetamme just, mutta tuleeko sinulle, Mati, joku kysymys vielä? Haluatko kysyä jotakin? Ei, kiitos. Joo. Saanko kysyä sinulta vielä yhden sanan? Joo. Selvä. Sitten alkaa perehdytys. Perehdytys. Mitä tarkoittaa perehdytys? Se on vaikea sana. Sinä menet työpaikalle. Sopimus on valmis. Paperit on valmiit. Alkaa perehdytys. Mati, tiedätkö? Ei ole koulunut tämä sana ennen. Joo, se on ensimmäinen kerta. Ensimmäinen kerta. Mitä sä ajattelet? Nyt sä voit vähän ideoida. Kun on ensimmäinen päivä työpaikalla ja
kollega tulee sinun luo ja hän alkaa bla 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 ja esittely. Esittely, kyllä. Esittely. Katso, tässä on sinun työpaikka. Joo. Tässä on ehkä suihku, tässä on ehkä vessa, tässä on kahvihuone. Mitä työtehtäviä sä teet? Eli informaatio sun työstä. Verbi on perehdyttää. Hyvä. Kiitos kaikille tänään. Nyt alamme